Arto Felin ottelu takana ja hieman kaksijakoinen matsi oli 8-0-2-1 jaksoilla. Ensimmäiset ihan vapaat kommentit ottelusta. No joo, eipä tässä paljon jäänyt. Ensimmäinen jakso tuntui, että me oltiin ajettu ihan väärää kaupunkia. Ei me oltu niinku valmiit pelaamaan ja Mansi sairaan latella hyvin helposti on, että ei siitä oikeastaan sen enempää. Et liian helposti saivat. Et toinen jakso niinku rupesi näyttää jo meillä, niinku, että halutaan voittaa tämä peli ylipäätään. Ja täytyy sanoa, että aika karu tapa, että jos sit kuitenkin oot aktiivinen tossa ja kaksi kertaa vastustaja saa juoksua, että putoaa räpylästä koppilyönti, niin joo, no tämä oli tänään se tapa sit. Raakaa on peli välillä Superpesiksessä. Teillä takkusi toi tilanteen luominen ehkä paiten tuossa sisäpelissä, minkälaisia eväitä siinä sitten syödään jo pussimatkalla kotiin ja kohti viikonlopun pelejä. No joo, eihän ensimmäisen jakson läsnäololla voidu yhtään tilannetta saadakaan, et ei me niinku ansaittu siihen yhtään mitään, et aivan liian helposti meni. Et toisella jaksolla sitten tuossa oli ryhtiä ja tehtiin noita muutamia tilanteita, saatiin sauma ja mun mielestä niinku pelattiin jakso voitosta, mutta ei vaan sitten, että kentälle meno näytti olevan tänään hyvin vaikealta, et näillä mennään, 0 pistettä. Niin, kausi lähestyy teillä nyt puolta väliä runkosarjan osalta. Tämä nyt oli 9. peli, että kohta ollaan jo kauden puolessa välissä. Anna nopea semmoinen analyysi tästä alkukauden osalta Rauma perästä. No joo, tietysti täytyy realiteetit ymmärtää. Meillä on taas junioreita tullut tuohon ja aika kovissa rooleissa kasvetaan koko ajan ja pelataan hyvin. On välillä vaikeita, mutta sillä lailla tärkeää, että pidettäisiin niinku tuo pelihuumori ja semmoinen yrittämisen niin kuin kautta saataisiin tässä tehtyä illasta toiseen. Täytyy aina tunnustaa tietysti se, että moni on varmasti lähtökohtaisesti meitä edellä, mutta se ei tarkoita sitä, että kun me luovutettaisiin ja näin, että ehkä niin kuin sitä tässä yritetään ehkäistä ja nimenomaan nyt viedä pelaajia eteenpäin myöskin tässä samalla, että piste tulee sitten, kun on ansaittuja ja tullakseen, että sillä me tätä käsitellään tuolla, mutta tietysti tämä on nyt sillä karua, että välillä tuo tasoero näyttää valitettavan kovalta ja sitä yritetään kuroa kiinni. Taistelu jatkuu ja runkosarja on vielä jäljellä ja varmasti playeripaikka on teilläkin mielessä. Kyllä, totta kai. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä tuleviin koitoksiin. Kiitos Arto. Joo, kiitos. Sitten Maukka Virtsenius, 2-0 voitto. Se taisi olla 4. peräkkäinen vai peräti 5. peräkkäinen sellainen, kuka niitä nyt laskee enää. Ensimmäiset tuntemukset pelin jälkeen. No, ensimmäinen jakso oli varmaan niin kuin menee ihan kauden kärkijaksoihin, että oli niin kuin ehjä ulko- ja sisäpeli pyöri hienosti ja tuli hienoja lyöntejä. Henna Suominen nyt tietenkin etunenässä. Ja sitten ehkä toinen jakso, niin vähän semmoinen, että joka sisävuoroon mahtui joku kommervenkki itse muun muassa, niin taisi olla uran ensimmäinen kerta, kun laitan väärän lyöjän tuommoiseen paikkaan, että tulipahan sekin tehty. No, joka tapauksessa 2-1 voitto myös siitä toisesta jaksosta ja se riitti sitten 3 pisteeseen. Otetaan hieman tuosta sisäpelistä vielä kiinni. Tuossa taisin pelin aikanakin muutaman kerran ehkutella sitä siinä alussa, että 5 ensimmäistä sisävuoroa, niin taisi 1-2-3 ajolähtö palottomana olla. Muistatko ihan hetkeen tuommoista käynyt? No eihän noita sanotaan, että ei ole tottunut kyllä pelinjohtajakaan tuommoisen, että kyllä siinä joutuu miettimään. Että yleensä silleen, että niitä palottomia ajolähtöjä tulee se 2 pelissä ja saa olla tyytyväinen. Nyt meillä tulee niitä 4 vuoro niin kuin jaksoon, niin kyllä siinä on pelinjohtajankin vähän pitää ihmetellä, että mitä tässä keksisi. No nyt on tiukka viikko edessä. Tämä oli vasta ensimmäinen peli tälle viikolle. Perjantaina on reissumatsi ja sen jälkeen sunnuntaina sitten vielä kotimatsi. Mitenkä tämmöinen joka toinen päivä pelirytmi niin käsitellään siellä pelijohdon roolissa? No kyllähän se pitää se viikko miettiä tarkkaan, että kyllähän tämä nyt viikko menee pelatessa ja palautumisessa, että aika vähälle jää niinku semmoiset kehittävä reenaaminen, että kyllä se vaan niin kuin pitää nämä pelit kuitenkin, koska eihän täällä Superissa niin kuin ilmaisia
pisteitä ole tai voittoja, että kyllä niihin peleihin pitää suhtautua sillä, että siellä ollaan valmiina. Ja niin kuin tänään toinen jakso näytti, että jos ei olla mukana ja läsnä, niin sitten se on nihua ja voi se pallo joskus pyörähtää, kun se on pyöreä. Että pitää olla koko ajan valmistautunut ja pitää kunnioittaa sitä, että pelitahti on kova ja siihen pitää antaa niin kuin huilia. Ja niin kuin ei niin kuin kannattaa, sitten on seuraavat pari viikkoa aikaa reenata, että mennään sillä lailla. Sillä lailla mennään nyt, ei muuta kuin kohti perjantaita ja sitten sunnuntain kotimatsia. Jes, kiitos.